Ivo nastredil Sirného. Huk prihráva Kachlířovi. Tomek tentoraz už bol v palebnej kombinovanosti, hovoriť nemohli. Slovensko proti Nemcom. Gól vo slabení neinkasovalo. Z väčších problémov sa hostia nasťahovali do nášho pásma. Pekná, rýchla súhra, ktorá prináša Kuparinen ja muutoksena Tapparan 10. maaliin ei. Ässät 23, Urho Sauma. Pelaaja heti kimppuun, purkuyritys ei tule keskelle, Kuisma pitää kiekon hyökkäysalueella ja sitten puoleen vaihtua sieltä. Kato riski toimittaa ja hieno veto aivan tuonne Saastamoiselle. Saastamoinen päätyy. Louanto kolmantena lenkkinä tässä ja sitten maalin eteen. Kuisma tosiaan teki tuon ja sitten pääsee siitä Tapparaan ja maaliin menee ja se